Ei Henri tehnyt sitä tahallaan. Sellaista voi aina tapahtua leikin tiimellyksessä. Kaapo oli yhä järkyttynyt tapauksesta. Hänestä Henrin olisi pitänyt olla varovaisempi. Kaka maistuisi kyllä ainakin minulle. Kaka kaikille ystävilleni. Tuolla on mukavan viileä. Kumpa täälläkin olisi samanlaista. Niin kylmää on vain kesällä, mutta talvella on helle. Okei. Katsokaa, ole kulli.